No niin, ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, se on Jaapuppa tässä. Nyt ei pelata, nyt vähän spekuloijaan, koska spekuloiminenhan on aina mukavaa. Tosiaan lähdetään vähän katselemaan NHL Expansion Draftia, mikä on tuossa keskiviikko torstai yönä Suomen aikaa. Joskus 3 aikaa mahtoi olla. Ja tuota, CapFriendly-sivulta, jos joku haluaa itse tämmöisen käydä täällä vähän kikkailemassa ja mietiskelemässä, mitä tapahtuu, niin täällä on valmiiksi jo laitettu suojatut pelaajat. Täällä on joka jengistä valmiina kone tuossa eilettäin tänään, milloin liian julkaistiin. Mutta lähdetään katsoa vähän Expansion Draftia, millainen joukkue me saadaan kassaan tätä kautta, mikä on meidän Seattle Kraken, ja voidaan vähän mietiskellä, että mitä vittua täällä taas tapahtuu. Anaheim Ducks. Mistä Ducksista yllättävi oli, että ne ei Getzlafia suojannut. Toki 8 miljoonaa ja... No ei tuolla nyt 8 miljoonaa, kun ei se noin paljon tule enää tekemään rahaa. Mutta jos minä olisin nyt GM:nä, niin kyllä mä varmaan heidän Fleuria voisin lähteä tuota hakemaan poissa. Ei ole paha, 1,3 miljoonaa cap hitti. Vielä vuosi kuitenkin sopparia jäljellä. Sitten Arizona. No Arizonahan tätä jätti Raanan vapaaksi, mutta Raanallakin kuitenkin nyt kesällä jää tuo soppari katkolle. Joten Raantakin on tavallaan vähän niinku arvotus, että kannattaako sitä ottaa. Itse asiassa jätetään Arizona tässä välissä valittematta, niin me nähdään vähän noita muita veskoja, että mitä me täältä keksittää. Ja Bostonakin jätti Raski suojaamatta, Tuukallakin loppuu soppari tähän kauteen. Ja no, onhan sitä paljon puhuttukin, että jää, ja vieläkö ura jatkuu. En tosiaan tiedä, kyllä mä luulen, että jatkaa edelleen. Mutta en tosiaan kyllä Seattlessa uskaltaisi lähteä luottamaan siihen. Wagneri voisi olla soppari ja Lasari voisi olla ihan Lasari, jos niin halapa. Että se periaatteessa menisi tuohon. Kyllä mä jotenkin uskon, että kyllä tuo Taylor Hall, se kuitenkin kiinnostaa ja mä luulen, että kyllä Seattle saa sille sopparikin tehtyä, jos haluavat vaan. Sitä kukaan mukaan enää halua. Tai en mä kyllä tiedä. On se 4 miljoonaa, se on aika paljon rahaa kuitenkin. Tietenkin, no. Ja varsinkin se soppari, minkä jälkeen, tai minkä tämän draftin jälkeen sille joutuu kirjoittelemaan, niin se on varmasti yli 4 miljoonaa capitiltä. Kyllähän se, kun se kuitenkin Buffalonkin meni kauan alussa, niin oliko se 9 miljoonaa, 8 miljoonaa se, ja sitten vaan, kun se vaihtui loppukaudesta Bostoniin, niin Buffalo jätti itselle vaan osa sitä sopimuksesta. Ja mitä mä sekoin? Täällähän on hoksannut, että Jakubs Borill on tuolla vappana. Sehän se lähtee sieltä. Borilla itse saattaa täällä joo, tulokas soppari ilmeisesti, muistaakseni. No, kyllä se pelaa vuosien ilmaiseksi vielä, niin kyllä ne varmaan sen sieltä nappaa sitten kuitenkin. Buffalon vuoro. Täällä on sitten tämmönen NMC-merkintä, joka tarkoittaa, että on treidauskielto, mutta se nyt on laitettu tänne listaan ja se johtuu siitä, että Skinner on itse halunnut lähteä Buffalosta, että se on antanut luvan, että hänet voi laittaa tähän. Muuten Buffalo olisi joutunut suojaamaan sen. Sama homma, mikä on Carey Priceilla Montrealissa. Mä tykkään siitä, että on sopimuksia, niin, tai sopimuksella kestoa. Ei tarvi heti alkaa värkkäilemaan hirveästi paperihommia. Kyllähän se vituttaa kaikkia, niin tota lähtee James Kirkinson. Sitten Calgary. Jopa vähän ukkoja täällä. Täällä tosiaan taas Milan Lucic haluaa poistua joukkueesta, jos vaan Seattle haluaa sen. Täälläkin on vaikea paikka, että ketään tältä. Jopa kyllä Calgarylla on huonoja pelaajia mitä voi ottaa. Lähetään nyt nuoruuden innolla Justin Kirkland. Mä itse asiassa en osaa edes yhdistää nimeä ja naamaa kyllä tässä tapauksessa enkä peliesityksiä tai pelinumeroakaan. Mutta tuota, eli toisena ei kerro meikälle mitään tää jätkä, mutta ei siellä oikein ketään muutakaan semmoista, ketä haluaisi, niin helpompi mennä, ettei tarvitse edes palaa kattoa ottaa mitään. Sitten Carolina. Täällä on sitten ihan jo kuitenkin nimimiestä, Nino Niederreiter. Se oli ehkä jopa vähän yllätys mulle, että se jäi ulos tuosta suojatuista. Ja Doug Hamilton. Mä itse lähtisin Hamiltoniin ottamatta sen riski. Hamilton kuitenkin on yksi liigan parhaita puolustajia. Ihan ehdottomasti top 5 menee. Mä ottaisin tuon riskin. Chicago. Se on varmasti tuo Dehaani polttelis. Vinny Hinort. Se voisi olla kyllä. Mä luulen, että sillekin saatan 1 000 000 lapun tehtyä uudestaan. Zadorovi. Kyllä se Hinortsa olisi. Colorado. Ei tarvitse puhua kahta sanaa, se on Jonas Donskoi. Ei mitään muuta mahdollisuuttakaan ottaa. Coloradosta Landeskog olisi liian iso riski. En usko, että se välttämättä haluaisi jää tonne. Ja tietysti näissä täytyy muistaa, että näissähän voi olla Seattlella ja sitten näillä muilla jengeillä semmosia pikkukauppoja, että periaatteessa Landeskog on voitu jättää tänne suojaamatta ja sitten säkin itse on Coloradon GM:n paikalta sanonut, että ei, että saatte meitä ykköspiki, jos ette ota Landeskogia. Mutta joo, Donskoi. Columbus, hirveästi uutisoitu, Max Domi jätetty tänne. Mä en ehkä tiedä sitä tähtipelaajaa ja toi 5,3 miljoonaa, mä en tiedä, että se on ehkä snadisti ylihintainen, mutta kyllä tästä porukasta lähtisi ehdottomasti messiin. Dallas. Dallasissakaan ei mitään oikeastaan yllättävää ole.
Tai täällä kyllä on oikein semmosia ukkojakkaa, että tietysti sinä olis patana ja oleksiakki. Mutta kyllä sitä voi näitäkin muokkailla sitten vielä. Niitä AHL, joku aivan vittu ne vaan höydi. Detroit. Detroitissakin olisi ihan mielenkiintoisia ukkoja. Taalin voisi saa halavalla. Kyllä se kuitenkin tuonne kolmas pariin menisi sekin. No se on ihan ylipalkattu, sitä ei tarvitsisi miettiä. Troy Stetseri voisi olla aika hyvä. Veskareihin en koskisi kyllä tästä kaupungista tai tästä jengistä mihinkään. Filppulan kokemusta voisi lähteä hakemaan. Kyllä se vielä jotenkin mukana pyssyy. Sitten on tietysti Namestnikovin, mikä varmasti houkuttelee. Ja miksei Bobby Ryankin. Mutta kyllä meidän valinta taitaa osua tuohon Troy Stetseriin Detroitin osalta. Sitten päästään Edmonton Oilersiin. Tälläkään ei. Tässä olisi ihan selkeä Oscar Kleppomi, mutta kun ei tosiaan sen loukkaantumisesta tiedä, että tuleeko ukko enää ikinä kuntoon. Toivottavasti tulee. Vitsi, niiden kammosopimusta vieläkin noin paljon jäljellä. Jätetäänpä itse asiassa Edmontonikin varaamatta vielä. Sitten Florida. Sitä ei tarvitse miettiä. Se on Chris Rieger. Mä en katoa mitään muuta tästä. Se on pakko ottaa tuon Riegerin tuota kulueksimasta. Siinä olisi tietysti ollut Nutivaara, mutta olihan Riegerin nyt niin kovassa iskussa, että kyllähän se tulta pitäisi pommi. 27-vuotisveskari. Vaikka loppuukin soppari tähän kauteen, niin siitä saisi hyvän kakkosveskan, mahdollisesti jopa ykkösveskarin. Sitten Kings. Mielenkiintoisimmat olisi toi Määttä ja Brendan Lemieux. Tietenkin Lemio on vähän semmonen, että se on kansallinen nelosketju, sopiva kaveri. Määttä nyt pystyis periaatteessa pelaamaan tuossa ylemmissäkin ketjuissa. Otetaan Määttä. Ja sitten päästäänkin Minnesotaan, mikä oli itselle kyllä niin kuin semmonen suurin pommi. Jätti Kaapo Kähkösen vittu ulkopuolelle ja suojasivat tuon Cam Talbotin. Mä en voi käsittää sitä, että mitä niin tuolla tehdään. Jos se on GM päättänyt yksin nämä, ketkä suojataan ja ketä ei, niin jos mä olisin omistaja, niin potkisin välittömästi helvettiin joukkueesta. Tai joukkueen peräisimestä. Eihän siis tuossa ole mitään järkiä. Cam Talbot ei ole ikinä pelannut yhtäkään hyvää kautta ykkösveskarina. Se oli kyllä Rangersissa silloin, kun se pääsi Lundqvistin kakkosmiehenä olemaan, niin se oli kyllä hyvä. Tai ei se ikinä ole mua vakuuttanut ainakaan ykköskassarina. Että se on semmoinen 30 peliä, minkä se pystyy kauteen pelaamaan hyvin. Mä olisin ehdottomasti ottanut Kähkösen, joka näytti viime kaudella kyllä, että on aivan huipputason veskari. Ei ehkä sekään vielä NHL ykkösmaalivahti, mutta ehdottomasti potentiaalia sinne on. Meidän valinta tosiaan on Kaapo Kähkönen aika selkeästikin. Sitten päätään Montrealiin, missä sitten oli toinen ihmeellinen systeemi, oli että Price haluaa itse lähteä markkinoille. Tai en tiedä, haluaako se sitten just se Seattle, vai mikä homma tässä on. Ja tietysti Shea Weber, Jonathan Drouin. Siinä on ihan kohtalaisen kovia ukkoja. Philippe Donald toki on tuolla vappaana. En tosiaan tästä tiedä, mitä helvetin taikoja täällä Montrealissa tehdään, mutta se on 6 vuotta on pitkä aika 10 miljoonaa sopparille. Mä en tiedä, kyllä Price minusta oli ainakin viime kaudella, tai nyt päättyneellä kaudella niin hyvä, että en pystyisi itse sivuuttamaan tuota. Tietenkin siinä on hyvin mahdollista, että siinä käy sama, mikä Rangersillä kävi Lundqvistin kanssa. Että se vähän niin kuin se homma sitten kusahti siinä vaiheessa, kun Lundqvist täytti sen 37, kun ei se saanut enää silmiäkkään kiinni. No vittu, en tiedä, olisiko se tuo Ruini parempi. Aika pahoja päätöksiä. Ruinista voisi saada kuitenkin kärkijätkän. 5,5 minuuttia. Otetaan se Ruin. Siellä on hyviä veskareita tulossa. Se on kuitenkin, se on paha tuo. 6 vuotta on pitkä aika maksaa 10,5 miljoonaa, vaikka se olisi 3 kautta sen. Tai itse asiassa, niin, no mitä, mä elän vieläkin 20 vuotta. Mutta 5 vuotta kuitenkin. Että vaikka se olisi sen 3 kautta kova, niin se on sitten 2 kautta on pitkä aika maksaa 10,5 miljoonaa. Vituut, kyllä me se price otetaan siltikin. On se. Ei vaan pystyisi tuommoista ohittamaan. Sitten Nashville. Rinteen peksikin näköjään täällä vielä, vaikka ura on loppunut. Täytyy muuten nostaa hattua ja tässä tämmöiselläkin kanavalla Pekalle. Huikia ura, huikia ukko. Mutta ei siitä sen enempää. Lähdetään katselemaan, että mitä täällä on. Nashville on kyllä se on tavallaan niin mielenkiintoinen porukka, mutta jotenkin se ei kuitenkaan. Se kaikki vähän niinku floppaa siellä tällä hetkellä. Tai viime kaudella on floppasi. Ja mä hakisin Granlundin pois. Se oli oikeasti, vaikka tehot ei ollut sitä 60 pistettä, mihin on totuttu. Tietenkään kausikin oli vähän lyhempi, mutta en tiedä, oliko piste keskiarvokkaan sama. En ole laskenut, enkä jaksa laskia. Mutta Mikke pelasi kyllä viime kaudella hyvin. Vaikka statsit ei välttämättä sitä ihan täysin annakkaan ymmärtää, mä kyllä ottaisin Granlundin tuosta joukkueeseen. Sitten Devils. Tietysti nimimienä PK Suppani. Emme Instagram-poikkaamme ei haluttaisi joukkueeseen.
missään tapauksessa. Sen parhaat päivät on nähty jo. Ja ennen tuosta yhdestä kaudesta en maksaisi 9 miljoonaa, että saisin tuon tuonne somettamaan. Will Butcher voisi olla mielenkiintoinen, mutta kyllä mä varmaan, no en tiedä. Mä en ole ihan vakuuttunut, että olisiko tuota Andreas Johnsonista pelaamaan, että ylempiä ketjuja. Toki näytti ihan vekaisikin, että Jämä Ukkola pystyy pärjäämään silloin aikanaan. Ja näyttää edelleen. Otetaan se Johnsoni sieltä. New York Islanders, EPR:lle Peili, Komarov. No Leksälläkin on vielä vuosi soppari jäljellä. Sitsikas, huippupelaaja kyllä ehdottomasti, mutta soppari loppuu. Sekin voi vaatia tuo edelliskauden jälkeen vähän enempikin. Thomas Hickey voisi olla yksi mahdollinen. Richard Panik, Josh Bailey, Jordan Eberle tietysti. Näilläkin on niin iso tuo lappu, että mä en uskalta siinä. Kyllä mä sen Komarovin ottaisin tuolta. Sitten Rangers. Päästään Manhattanille, jos ei ole kyllä sitten mitään tarjottavaa. Tuo Kettinger, se on niin iso ukko, että se olisi ihan kova. Varmaan tuo Gauthier, sekin on ilmaiseksi, tulisi pelaa vielä vuodeksi, niin kyllä se varmaan se olisi. Tietysti ilmiselvästi ihan D'Angelo näistä on ihan, oho, ei sua oikeasti oteta, mene pois sieltä. Oli kyllä hyvää, mutta no, se toi omat mielipiteensä julki ja se ei ole kovin suosittu kaveri enää. Joten tuskinpä sitä kukkaa enää ikinä haluaa. Ottava. Yllättävää, että Matt Murray on uudestaan tuolla. Ei ikikuuna päivänä tuossa maksaa sille noin paljon. Itse asiassa tämä on meidän NR-jengi Ottava. Kerrankin on niinku nämä jämää jätkiäkin, jotka on niinku tuttuja nimeltä. Kyllä me tästä lähettäis, me otettaisiin tuo Danonovi tulla isolla rahalla. Se on kuitenkin, sillä on pari vuotta vielä aikaa. Itse asiassa olisiko Derek Stepan, niin se pystyis pelaa ykkössentteriä tarvittaessa. Näin sillä loppuun sopii. Danonovi se ois. Siinä on pari vuotta vielä. Se on iso raha, on se kyllä aika sällekin tarvittaessa sitten. Aika ailahteleva ukko, mutta silloin kun peli päällä, niin on ehdottomasti tuo 5 miljoonaa arvone. Sitten Flyers. Flyersikin pelasi niin helvetin huonon kauan viime kaudella, että mä oikein tältäkin on, niin jos pystyisi vaan välttämättä, ei tarvitsisi ottaa ketään, niin menisin sillä. Mutta joku sieltä on aina otettava. Se on taas sitten hyvä kysymys, että kenet tältä oikeasti ottaa. Tietysti Riemstek, Voracek, molemmilla on kyllä melko laput, niin me ei ketään ukkoja tietysti. Kostis Pere. Varmaan tuo Robert Häkki sitten olisi semmonen, kenet tuolta ehkä mieluiten ottaa. Pittsburgh. Zuckeri, sekin on isolla rahalla. Se tarvittaessa kuitenkin voisi pelata niissä kärkiketjuissakin. Ihan sillä luultavasti ottaisin sen. Onko siinä Brandon Tane tietysti, joka pelaisi aika pitkäänkin tuolla rahalla. Mutta kyllä se joukkue tarvii varmaan ykkösketjunkin semmoisia joukkoja, jotka siellä on joskus on pelannut. Sitten se on jo se. Kyllä varmaan otettaisi tuo Ryan Donato. Vaikka sillä loppuu soppari, niin kyllä me varmaan se otettaisiin, ei tässä oikein. No Christian Jarroskin voisi olla. Marle on tietysti, no ei sillä riitä enää jalka. Matt Nieto, sekin voisi olla ihan mitään täyttävä NR-jätkä. Jos otetaan se Nieto tuolta sittenkin, se on niin paljon halvempia sillä vielä sopparikin jäljellä, koska sitten päästään se plus ja tämä oli aika kanssa kova paukku. Tarasenko on täällä. Mä en tiedä, oliko se loukkaantuminen sitten niin paha, vai miten helvetissä se on edelleenkin, tai miten se on täällä vapaana. Ihan käsittämätöntä, että tämmönen ukko, joka parhaimmillaan pystyy olemaan taas NR-kärkiäjiä hyökkäistä, niin miten se on vapaa. Se on varmasti niinku ehkä herkullisi äijä. Loppuu se tästä Expansion Draftista sitten Carey Pricen kanssa ja no Kaapo Kähkösen tietysti. Tampa Bay, Patrick Maroon. Ilmaiseksi pelaa ja jos on voittanut 3 mestaruutta putkeen, niin totta kai se täytyy ottaa. Eihän siihen ole mitään muutakaan mahdollisuutta. Toronto. Jumbo olisi hieno nähdä, mutta en mä usko, että sitä tämmöisen joukkueen kannattaisi ottaa. Ja varmasti ottaisin Travis Dermottin täältä. Sitten hypätäänpä Vancouveriin. Täälläkin olisi Holtby vappaana, mutta ei oikein iskenyt meikäläiseen viime kaudella tää Vancouveri kyllä yhtään. Meillä loppuu palkkakatosta tilaa kohta. Kyllä se varmaan toi Hamonikki olisi, Travis Hamonik. Kyllä se pystyy pelaamaan NHL-tasolla. Washington Capitals täällä oli kanssa. Alex Ovechkin on vapaana. Tosiaan soppari loppuu tähän kauteen, mikä se niinku selittää. Jännä myös nähdä, että onko tässä jotain kikkoja vai haluaako Ovechkin oikeasti lähteä kattelemaan vähän uusia tuulia. Tosiaan tuo cap-hitti, mitä on meillä tällä hetkellä, mitä se on, niin me ei kapitalisista kyllä Ovechkinia oteta. Eikä varmasti otettaisi, vaikka se olisi enemmänkin, tai enemmänkin olisi tilaa, koska tämä puolustus, mitä täältä on mahdollista saa. Kempni voisi ihan hyvin olla. Jensen voisi ihan hyvin olla. Dilloni voisi olla ihan hyvin. Ja Schultz voisi olla ihan hyvin. Ja kaikilla on vielä sopparia jäljellä. Kaikki on 30-vuotiaita. Vielä on niinku aikakin pelata näillä ukkoilla. Mutta sen on, Saranakin voisi vielä ottaa tuosta. Mutta ei siinä kyllä tässä vaiheessa enää mitään järkeä. Dillon ja Jensen on ne mielenkiintoisin. Tai
kumpi tästä nyt päätyy. Ja mä ehkä ottaisin Dillonin kuitenkin. Sitten Winnipeg. Winnipegissäkin on melko oikeastaan tyhjä tämä puuli, mistä ottaa. Mä ottaisin Nikun. Mä ymmärrän, miksei siihen luoteta Winnipegissä. Se on kyllä näyttänyt, että se on ihan osaava kaveri. Mä en tiedä, onko se sitten NHL:ssä, onko se niinkään näyttänyt. Mua ihan hirveästi kiinnostaa itse asiassa Jetsin pelit. Mä uskon, että sillä kuitenkin on se potentiaali olla vielä ihan pesun kestävä NHL-ukko. Joten me otetaan Niku täältä. Sitten meillä ei enää pari joukkuetta, mistä me ei vielä draftattu. Eli Edmonton ja Arizona. Katsotaan nyt uudestaan tämä tilanne. Meillä on enää ihan muutama miljoonaa cap hitissä tilaa. Me lähdettäisiin poimimaan sitten. Meillä ei jotakin halapaa ukkoa, että meillä on sitten varaa kiinnittääkin myös joku. Ja Devin Shore ilmaiseksi pelaa. Ja Arizonasta... No en tiedä, täällä olisi ostaa Pitlikki. Fisherikin olisi periaatteessa ilmaiseksi tuolla miljoona. Cap hitti. Katsotaan nyt itse asiassa suorilta sitten se, että miltä se meidän jengi näyttäisi. Ja täällä tosiaan sä näkyy, että kenellä päättyy soppari tähän kauteen. Tai nyt niinku, joilla ei ole sopimusta, kun kausi alakas. Ja oikeastaan tää Driegeri on ehkä näistä se nyt. Ja no, on sillä tuo Hamiltoni, joka varmaan vaatii paljonkaan. Itse asiassa oli Hamiltonin salari. En mä sitä enää tuosta. Joo, oikeastaan mä puottaisin tämän näin päin täältä, että määttä vaihtuisikin ehkä sitten kuitenkin tuohon Lemieuxhön tai jopa tänne Grundströmiin. Se tekisi nimittäin ihan älyttömän tilan tuohon palkkakattoon. Määtälle ei olisi niin just, että täällä kuitenkin oli yllättävän hyviä pakkeja vapaana. Joo, kyllä me varmaan tämä vaihtaisi niin kuin tämä Johnsonikin tähän Nathan Bastianiin. Sekin tois vähän tuohon lisää. Kyllä me nyt tämmönen jengi saatiin tästä kassaan. Kyllä tällä ihan, mä luulen, että olisi mahdollista pärjätä. En tiedä, onko jopa ehkä niin jo parempi, mitä mä ootin, että tästä tulisi. Tämä veskarit on kyllä aivan hulluja, huhhuh. Ei ehkä ihan täysin ennustamalla menty nyt, mutta vähän silleen oman tuntuman mukaan ja mitä näin niin itse ajattelisin tämän asian suhteen, miten kannattaisi lähteä tekemään, että siitä vaan voi Krakeni GM ottaa yhteyttä, jos tarvii niin jotakin vinkkejä vielä meikäläiseltä. Tai eihän sä tiedä, kun tämä video on julki, niin sehän voi tästä suoraan poimia näillä, että millä sitä pärjää sitten ensi kauhella NRissä. Tosiaan ei siellä nyt, siellä on tuo Hamiltonin soppari on varmaan se kaikista vaikein. Ehkä Granlundi. Se voisi mennä tuolla samalla hinnalla. Mä haluan, että muuten tämä on aika simppeli loppuunsa. Triggeri tietysti vaatii jonkun. Nämä veskarit on vähän semmosia, että näissä pitää jopa pikkusen miettiä, että varmaan tuolla Krakeninkin toimistolla, että mitä tekee. Kuitenkin Kähkönen, Triggeri, Price, kaikki on NHL-vahteja. Tässä on nyt niinku absoluuttisesti varmaan niinku fiksu jengi, minkä mä keksin. Kommentoi mitä mieltä te ootte. Olisiko jotakin vaihtuvuuksia tuossa, ketä ottaisitte ennen vaikka Tarasenko tilalle tai ihan kenen vaan muun. Ehdottomasti muistakaa tykätä videosta, mikäli haluatte jotain tämän tyyppistä. Voidaan ihan hyvinkään futiksen puoleltakin kaikkia kauppoja vaikka tuossa syksymällä tai vähän valioliiga ennakoita tai ihan mitä vaan. Mä aika paljon seurailen futista ja lätkää ja tykkään tämmöisistä niin kuin ikään kuin raha-asioista urheilun kannalta. Voidaan näitä mietiskellä siitä, että onko oikeassa, niin voi olla montaa mieltä. Tuskinpa. Ja muistakaa tilata kanava, se motivoi varmasti kaikista eniten. Nyt se on mun puolesta. Kiitos ja moi!